Eli tota. No siinä on. Vittu! Ei vittu! Nää on kyllä niin saatanan perseestä nää vitu autot. Mä en saa nyt se tulee saatana ulos sieltä, kun mulla on 50 HP, niin en mä voi tehdä saatana mitään. Tuu! Voi vitus pede. Mitä persettä täällä tapahtuu tällä hetkellä? No sanopa sinä. Siis mulla olikin, mä oon ihan hirveen OP. No me näyttää tolle sit, kuin OP sä olet. Katotaan kuin OP sä olet. Tää on nyt pelkkä, koko mappi täynnä pelkki jotain legejä ja epikkejä. Yritä etsiä täältä oikeesti kommoja. No se... Bugipommit olis muuten käyny. Ei jumalauta. Se on ihan homoilasena, kun se lähtee autosta pois. Ei ihmisiä tykittää koko ajan. Sun ei pitää! Oli nyt! Vittu se on... Oli, tää on se! Se... Mä... Mitä mä oon aina halunnu! Oli, tää on se! Kato nyt se ihan homoilasena... Tönöttää heti, kun se tulee autosta pois. Mä